Hei, kiitos, että päätit kuunnella tämän nauhoitteen. Teen sinulle rentoutumisharjoituksen stressin lievittämiseksi ja rauhoittamaan kiireistä mieltä. Voit istua tai käydä halutessasi makuulle. Tärkeintä on, ettei sinua häiritä ja että asentosi on mahdollisimman mukava ja rento. Sinun tarvitsee vain kuunnella ääntäni. Aloitetaan pian. Sulje silmäsi. Anna luomeesi painua raskaana alas. Avaa silmät uudestaan. Ja paina hitaasti kiinni. Avaa silmäsi vielä kerran auki. Ja paina silmät hitaasti kiinni. Kohota hartioita kohti korvia. Jännitä hetki. Ja anna hartioiden valahtaa alas, aivan rennoksi. Keskity hengitykseen. Ajattele sisäänhengityksen aikana valkoista, puhdistavaa valoa. Hengitä vatsan pohjaan asti. Nenän kautta sisään. Pidätä hetki ja puhalla suun kautta ulos. Kuvittele mielessäsi, miten uloshengityksen mukana puhallat pois jotakin raskasta ja mieltäsi painavaa. Hengitä vielä sisään valkoista valoa. Voit tuntea, miten valo kulkeutuu kaikkialle kehosi, puhdistaen ja samalla rauhoittaen. Tunnet seisovasi kirkkaan lämpimän vesiputoksen alla. Voit tuntea, miten lämmin vesi hellii kehoasi, valuen pitkin niskaa, kaulaa, rintakehää, selkää, vatsaa, käsiäsi, pitkin jalkojasi, aina varpaiden päihin asti. Seisot lämpimän vesiputoksen alla. Hengität sisään valkoista, puhdistavaa valoa. Samalla kun vesi huuhtoo huolet, murheet, kaiken taakan kehostasi ja mielestäsi. Huomaat pitäväsi kädessä, aivan kuin piilossa, kiveä nyrkkiin puristettuna. Avaat kämmenen, katselet kiveä. Ymmärrät, että kivi on se asia, mikä vaivaa mieltäsi. Katselet mieltäsi huolettavaa asiaa kämmenelläsi. Hetken. Heität kiveen kauas. Näet, kuinka se uppoaa pinnan alle. Kaukana lämpimästä vesiputoksesta. Kiveä ei enää ole. Olosi tuntuu huojentuneelta ja kevyeltä. Mieleesi lipuu jotain kaunista,
Huomaat hymyilevästi mielessäsi. Olosi on rentoutunut ja raukea. Voit hyvin.